sähköposti. Sieltä klikataan auki. Sitten katsomme rooli. Se vanhenee. Täältä löytyy klikkaa, aktivoi, käyttäjätilin, salasana, pistetään talteen, sisään siitä, tarvii salasanat sekä tunnukset. Tässäpä onkin sitten profiilitietoja. Mennäpä kattoon sivuja. Nonni, nyt ollaan sisässä. Sieltä voi käydä kattoon. Sitten takaisin ohjausnäkymään. Hui! No, nonni. Ja täältä voidaan kirjautua ulos. Olemme kirjautuneet ulos. Ja vielä kerran. Otetaan idealla markkinointi. Salasana sinne. Nyt ollaan sisässä. Tultiin suoraan e-aapiseen. Ei mentykään sinne ohjauspaneeliin, eli muokkaukseen, profiiliin, joten pääsimme sieltä tuonne. Voidaan vaihtaa lempinimi. Voidaan pistää vähän muita tietoja. Siinäpä se oli. Täytyy vielä keksiä tähän loppuun jotakin. Nyt se sitten loppuikin.